Ei perkele. Ei vittu. Ei. Moi kaikki Ebola-potilaat siellä ruudun toisella puolella. Mun nimi on Modu. Suuri osa varmaan tuntee mut, tai tietää mut ainakin, jotka tätä video kattoo, mutta anyways. Oon siis 19 vuotta. Asun tällä hetkellä Englannissa Bristolissa ja opiskelen täällä yliopistossa. Mutta Kajaanista on niinku... Kajaanissa asuin siis, kun asuin Suomessa. Mä nyt tein tämän videon tänään sen takia, että ajattelin tässä, että aloittaisin vlogaamisen. Meillä oli niinku yliopistossa sellainen, tai on vieläkin, että me kirjoitetaan niinku viikoittain niinku blogia opintoihin liittyen. Ja siitä sitten tuli niinku mieleen, että hei, blogi on vähän niinku vlogi. Samanlaisia asioita. Ja sitten mä mietin, että vois tehdä tällaisen niinku ihan vapaa-ajan vlogikokeilun tässä, kun ei nyt ollut tänäänkään parempaa tekemistä. Mutta joo. Eli mun kanavalta tulee varmaan eniten jotain daily vlogeja. Sitten voisin yrittää päsäillä jotain aihevideoita ehkä, jos mulla nyt olisi jotain järkevämpää sanottavaa, kun peruna oksensi porkkanoita ja niistä syntyi sitten lehtisammakoita. Niin en tiedä, ei tuolla hirveän pitkällä varmaan pötkitä. En tee nyt tällä kertaa mitään pidempää videoa, mutta nyt sitten tiedätte, jotka tiedätte, että mä aion tämän vlogaamisen aloittaa. Ja tosiaan tilatkaa vaan ihmeessä tää kanava, niin sitten aina näette kun mä laitan uutta videoa. Vaikka varmaan myös Facebookiin laitan sitten aina ilmoitusta. Kerran viikossa olisi sellainen tavoite. Tavoite mulla nyt, niin että kerran viikossa laittaisi aina video. Saumaton paska oikeesti. Joo. Ei siitä se enempää. Mutta anyways. Viikko per video. Tai video per viikko olisi semmonen tavoite. Että siihen pyritään. Ja et mulla muuta oikeastaan tänään ollut. Tää nyt vaan tämmönen ilmoitusvideo. Että joo. Nähdään sitten myöhemmin.